kohta, jossa sakset ovat avaimia. Todellisuus yhä hämärtyy ja tilanne sen kun äityy. Lähtö laskentaa on jo alkanut, se löytää mut, löytää mut, löytää mut. Seurasit vai tuntemattomaan, sinä näyttelit rohkeampaa. Voi kumpa rauhasi tarttuisi minunkin, kin. Kuinka paljon voi ahdistaa, kulta näyttelee rohkeampaa. Voi kumpa rauhasi tarttuisi minunkin, kin. Kutsumatta se lähenee, se katoaa ja taas ilmestyy. Piiloudun ja jähmetyn, lähtö laskentaa on jo alkanut. Se löytää mut, löytää mut, löytää mut. Kuinka paljon voi ahdistaa?